Me ollaan, Matti, nyt niin Lahdessa. Miten sä vertaat Lahti-energiaa ja Lahden energiapotentiaalia ja kaikkea tätä muuhun Suomeen? Että miten meillä on mennyt ja mikä on tilanne? Mullahan Ville totesi, että energiayhtiön kvartaali on 25 vuotta, sehän meni tässä joku vuosi takaisin itse lumpeen, mutta olenhan mä seurannut tätä toimintaa tietysti ja pääsin vielä viimeisessä vaiheessa, kun Ymijärve kehitettiin sen jälkeen, kun Fortumin kanssa käydyn voimalaitostaistelun jälkeen se voitettiin ja pystyttiin kehittämään ilman toista. Lahden lämpövoima on osaomistajaa, yksin Kymijärveä, niin täytyy sanoa, että kyllähän Lahti on Suomessa edelläkävijä. Kari Porra totesi näistä ympäristöasioista silloin 1990-luvun lopulta, kun lähdettiin ensimmäisellä Kymijärvelle biopolttolaitoksella aloittelemaan ja siitä kehittyi sitten Kyvö 2 ja nyt Kyvö 3 ja seuraavaa laitostakin suunnitellaan, niin moni muu kaupunki, Helsinki ennen kaikkea, on paljon jäljessä. Siellähän vastaa Heleni, joka kivihiilellä tekee ja tahkosi satoja miljoonia Helsingin kaupungille, joutuu nyt vasta sitten pakon eteen ja siirtymään siihen siirtymään, mikä Lahdessa siirtymä tehtiin jo useita vuosia sitten. Onhan Lahti aikanaan saanut kansainvälisestikin mainit muun muassa jonkun sertifikaatin tästä uuden biolaitostoiminnan käynnistämistä silloin 2000-luvun alussa, että me kaikki lahtelaiset voimme olla ylpeitä siitä, että meillä on vielä yhteisesti omistettuna huippulaitos, huippuyhtiö, joka on edelleenkin toimintakykyinen tulevaisuudessa ja pystyy antamaan Lahdelle paitsi kaupunkina kaikkea taloudellista hyvää, mutta myöskin muuta kaikkea hyödykettä siinä sivussa lahtelaiselämälle. En lähde luettelemaan urheilutukia, kulttuuria niin poispäin. Mä vähän varioin tätä kysymystä, eli annetaan Ullalle vaikka seuraavaksi. Että Ulla, tässä on, siis mäkin vähän hämmentyneenä sitä ajatellut, kun vähän itse kritisoin tätä ympäristöpääkaupunki-ideaa, että no niin, siihen nyt hassataan rahaa ja muuta. Mutta sitten ehkä rupesin ymmärtämään, että ehkä tässä on Lahti Energiallakin osuus asiassa ja tämä on kokonaisuus. Niin miten sä näet nyt tilanteen, että jos myyntipuheet on jo aika kovia, niin onko tässä niinku vielä ympäristöasiat mukana kuviossa? Niin, kiitos kysymyksestä. Lahden strategiassa todetaan, että Lahti on vahvasti ympäristökaupunki ja Lahti satsaa vihreän siirtymään ja niin edelleen. Mehän olemme olleet ylpeitä tästä ympäristöpääkaupunkistatuksesta, tosin koronasta johtuen, tai siis tästä pandemiasta johtuen, niin me emme saaneet varmaan viestejämme niin hyvin esille kuin olisi pitänyt, mutta edelleenkin ilmastokysymykset, ympäristöasiat on kaupungin strategiassa vahvasti esillä. Ja sen vuoksi minä ihmettelenkin, että tämä meidän kruunun jalokivemme, Lahti Energia, joka on hiilidioksidipäästöt pystynyt melkeinpä nollaamaan, sitä ollaan nyt myymässä. Et ihan kun, että kun Mauri on tehnyt tehtävänsä, niin Mauri saa mennä, kuten tiedätte vanhan sanonnan. Mä olen niin ylpeä tästä ympäristöpääkaupunkistatuksesta ja siihen liittyen Lahti Energiasta, jota ilman me emme olisi Euroopan ympäristöpääkaupunki ollut. Näin. Saisinko tuon kirjallisena vielä, että ilman Lahti Energiaa emme olisi Euroopan ympäristöpääkaupunki? Mun pitää lisätä, että totta kai me olemme tehneet muitakin asioita, ympäristöön liittyviä asioita, että ei nyt ihan 100-prosenttisesti Lahti Energia, mutta vahvasti. No niin, ja vaan nimenomaan tämä hiilidioksidipäästöjen kyllä, nollaaminen. Kyllä. Eero, sinulta tietysti haluan kysyä sitä taitaa olla sinussa insinööritaustaa, että miten sä näet nämä laitokset, joita mäkin eilen kävin kuvaamassa illalla ja jouduin taas puoliksi pidätetyksi, että paperit piti näyttää ja Maijalla uhkailtiin. Juu, hiipparit pitää ottaa kiinni.
Halusin uutta kuvaa tänne, mutta jota nyt näemme näitä kuvia, jotka otettiin pidätystilanteessa suunnilleen eilen. Niin eli hyvähän se, että siellä vahditaan. Mutta se, että nämä laitokset, niin kun sä oot ollut niitä rakentamassa tai silläkin järjestämässä sinne, niin mikä on sun ylpeyden asteesi niin kun näistä laitoksista? Miten nämä vertautuu niin kun Suomen mittakaavassa? No kyllähän Lahti Energia on hyvä tilanne. 12 otettiin se Kyvö 2 ja sitten 20 se Kyvö 3 käyttöön. Siellä on hyvät uudet laitokset, joilla mennään kymmeniä vuosia eteenpäin ja käytetään, ennen puhuttiin roskan polttamisesta, no se on ehkä kierrätyspuuta ja tällaista lähinnä, niin siellä Kymijärvi 2 ja muuta puuta ja sitten haketta tämä 3, niin meillä on ihan hyvät tilanteet ja tosiaan muistaakseni 60 000 ihmisen CO2-päästöt vähennettiin semmoinen määrä niin päästöjä tällä Kyvö 3. Eli puolet lahtalaisista vähennettiin. Joo. Siitä. Juha, sä tuossa äsken kerroit jo Aberdeenistä ja Carunasta ja näin, ja sulla on tuommoinen ehkä vähän kansainvälinen ja tämä sijoittajan näkökulma, niin uskot sä, että sijoittajilla niin tämä ympäristö nousee, miten sä vertaat sitä kaupunkiomisteiseen yhtiöön? No, taas se on helppo silleen vastata, ja kiitos, että muutit tätä kysymystä, koska olisin vastannut tälleen, vaikka olisit kysynyt jotain muutakin. Mutta se, että nämä ympäristökysymykset ei kyllä Luxemburgiin rekisteröityä yhtiötä kiinnosta pätkääkään, ja sieltä ei kannata ottaa minkäänlaisia tukitoimia tähän ympäristökysymykseen, että se loppuu kyllä siihen. Ja sitten itse asiassa palaan vielä tähän talouskysymykseen silleen, että kun täällä nyt sanotaan, että kun se 14 miljoonaa, mitä nyt 2000-luvulla Lahti Energia on maksanut osinkoja keskimäärin, niin sanotaan, että se on vähän, että nyt meidän pitää saada 500 miljoonaa sijoitettua pörssiin ja sitten saada se 30 miljoonaa vuodessa, mutta tietenkin tämä on uskon asia, että saadaanko ja riski, mutta se, että 20 vuotta sitten Lahti Energia oltiin myymässä ja sitten on saatu noin 350 miljoonaa siihen aikaan. Ja nyt kun sitä ei myyty, niin yhtiöarvo on kolminkertaistunut tässä 20 vuodessa. Ja minusta niin kuin sitä vuotuista tuottoa, se on se osinkotuotto ja nämä, mutta tässä pitää ottaa myös huomioon tämä, että kun yhtiöarvo nousee ajan kuluessa, niin se on kaupunkilaisille pelkkää plussaa pitkässä juoksussa. No niin, siinä se kuultiin yksi näistä ydinasioista, kyllä. No niin, viimeinen kysymys teille, sitä ei kannata kysyä, miksi Lahti Energia kannattaa säilyttää kaupunkilaisten omistuksessa, kysytään näin, että kuinka kauan kaupunkiyhtiö voi menestyksekkäästi jatkaa Lahden kaltaisessa kaupungissa ja onko se pikemminkin nouseva kuin laskeva trendi, että tämmöistä yhtiötä käytetään ja tarvitaan. Juha voi aloittaa. No, energiahan on semmoinen, että sitä tarvitaan jatkuvasti ja sitten niin kuin tämä sähköistyminen, niin sehän on lisääntynyt koko ajan, että se on päinvastoin kasvamassa sen merkitys ja se tulee tulevaisuudessa olemaan entistä tärkeämpi ja entistä tuottosampi kaupungille, että tässä ei ole kyllä ihan lähivuosikymmeninä nähtävissä mitään oikeita uhkakuvia, että yhtiö olisi riskiyhtiö, niin kuin nyt on nämä myyntihaukat esittänyt meille ja esittänyt kaikenlaisia perusteettomia väitteitä asiasta. Että tämä on minun näkemys. Kiitoksia. Mites Matti? Minulla on ihan samanlainen näkemys, että yhtiö on saatu sellaiselle tasolle, että se on täysin kilpailukykyinen ja vaikka puhutaan riskeistä, niin joku kirjoittikin, että yhtiöllä taitaa olla sen suurin riski omistajariski. Joo, eipä tähän ole lisättävää. Joo, sama juttu, eipä oikeastaan ole lisättävää. Mä toivon kuitenkin, että me tämän Juhan kanssa saadaan aikaiseksi joko se ylimääräinen valtuuston kokous, että me saadaan se meidän hallintosääntö muutettua, tai sitten niin, että todellakin meidän uusi kaupunginjohtajamme tekee kaupungin hallitukselle esityksen hallintosäännön muutoksesta, ja se tapahtuu sitä kautta. Se olisi kaikista helpointa, mutta jos halutaan vaikeamman kautta, niin sitten me teemme niin.
Ja kiitos yleisölle, lahtelaisille, että olette tullut näin sankoin joukoin ihan meidän kaikkien puolesta.